No niin, tänään haastattelussa on Honsun miesten edustusjoukkueen Topias Kuukkanen sekä Sami Ritani. Tervetuloa. Kiitoksia. Kiitoksia, kiitoksia. No niin jätkät, teidän molempien kausien luultiin olevan ohi jo tuossa lokakuussa ja tällä tavalla uutisoitiinkin, mutta niin vaan te jotenkin kampesitte ittenne takaisin pelaavaan kokoonpanoon. Katsojia varmasti kiinnostaa tietää, että mitä te olette oikein tehnyt sillä sairastupajaksolla. Niin käydään sitä läpi, että jos Topias aloitat itse, että minkälaista sun arki oli silloin? Joo, eli meikäläinen on duunissa Elisalle. Se oli ihan päivittäistä työn tekemistä sitten ja totta kai oli ajatukset vähän maissa silloin alkuun, mutta ihan hyvin se arki lähti luistamaan siitä, kun teki vaan hommia ja sitten alettiin Janen kanssa jumppailemaan, niin aika hyvin se loppupeleissä meni. Että aluksi oli vähän ongelmaa, kun on nyt ollut, oliko tää 4 vuoteen, niin 3. tämmönen isompi loukkaantuminen, niin vähän oli mielimaassa, mutta ihan hyvin se loppupeleissä sitten meni. Mites Sami? No joo, mulla on oikeastaan vähän sama juttu kuin Topiaksella. Että oli aluksi vähän mielimaassa, kun ei ole saanut oikein ehjiä kausia alle. Että ainoa jotain vammaa oli sitten. Tänäkin vuonna sinne tuli toi olkapääsetti, mutta sitten kun selvisi, että ei tarvitsekaan leikata ja kuntoutuksella pitäisi saada käsi kuntoon, niin se sitten nosti fiilistä ja aika aktiivisesti lähdettiin sitten heti lokakuun lopusta kuntouttaa ja ihan hyvillä mieliin. Ja toki olisi ollut mukava olla mukana joukkojen kanssa ja peleissä ja treeneissä, mutta sitten se taas antoi aikaa kavereille, perheelle ja kaikille muulle kivalle, että Summa summarum, eli sekaavi, mutta hyvillä fiiliksi nyt ainakin, että tästä päästäänkin siihen kysymykseen, voi jatkaa Samirin kanssa tästä, että olit vähän nopeampi kuin Topias kuntoutuksen suhteen, että olit vissiin vähän aktiivisempi vai mikä se nyt olikaan, vitsi, mutta teit tammikuun puolessa välissä comebackin. Miten se on sitten lähtenyt noin niin kuin kentän puolella liikkeelle? No siis siinä mielessä ihan hyvin, että niin fyysisesti oli jo silloin valmis, että on pystynyt se lokakuun lopusta jo niin fyysisesti punttia ja juoksua ja kuntopyörää tekemään, sen puolella ei ollut ongelma, mutta sitten taas semmoinen pelituntuma puuttuminen, niin sen huomasi kyllä ensimmäisissä otteluissa. Mutta sekin on semmoinen juttu, että siihen ei oikein pysty mitään tekemään, että se tulee vasten pelaamalla ja pikkuhiljaa, mutta ei sitä enää tässä vaiheessa kyllä huomaa oikeastaan pelatessa sitä olkapäätä. Että siinä mieleen hyvä juttu. Parkkin on laittanut sen verran hyvät teippaukset, ettei sille voikaan enää käydä mitään. Se on hyvä kuulla. Mites Topias, sulla olit vähän hitaampi, siis 2 viikkoa, 3 viikkoa vähän, että tulee helmikuun puolelle. Joo, mulla oli siinä mielessä vähän erilainen vamma toi, että mulla meni tonne niinku taaksepäin sijoiltaan toi olkapää tai olkanivel. Siinä mielessä vähän erilainen ja myöskin se, että oli heittokädestä kysymys mulla, että se vähän vei sitten pidemmän aikaa, että ei pystynyt jouluaikoihin vielä kättä nostamaan niin kunnolla ylös. Sitten kun päästiin kuntouttamaan aktiivisesti ja heittelemään, niin aika nopeasti se tuli kuntoon. Viime viikolla oli eka peli ja nyt tuntuu ihan uudessa kaupungissa pelin päältä. Hyvä kuulla. Terveet miehet siis nyt pelissä. Ja Honsun tilannetta tällä hetkellä. Playoff-paikassa vähän kiinni. Kevättä jäljellä 8 runkosarjaottelun verran. Mitä fiiliksiä tää teissä herättää? No kyllä, mitä ollaan joukkoja nyt puhuttu ja itse on sitä mieltä ainakin, että kyllä me kuulutaan niin playoffeihin. Meillä sen verran laaja tuo suomalainen rosteri ja pari ulkomaalaista hyvää, niin mun mielestä ehdottomasti kuulutaan kyllä sinne playoffeihin. Kunhan saadaan kaikki jätkät vielä Sami ja ketä sillä nyt onkaan loukkaantuneena niin mukaan. Kyllä mä uskon, että voidaan, mitä mä nyt heittisin, kyllä me 6 peliä keväällä voitetaan noista 8 ainakin. Siinä on hyvä tavoite ja se riittää varmaan playoffeihin. Näin jo, mitäs Sami? No joo, samoilla linjalla pitkälti, että nyt ollaan saatu Marttisen Miikka treeneihin mukaan ja vielä kun saadaan Mänty ja Tarasanski vielä messiin, niin eihän meille löydy pysäyttäjää sitten, että kyllä hyvältä näyttää. No se on oikein hyvä kuulla.
Porvoon Tarmo, seuraava kotiottelu. Välissä käytte Tampereella maanantaina, mutta katsotaan vähän tuonne kotiottelun Tarmoa vastaan. Muistatteko muuten mitä tapahtui viime Tarmo-pelissä? No meikäläisellä taisi edellinen Tarmo-peli, missä pelasin, olla kauden eka peli, mutta viittaat varmaan tähän Rikin Donkkiin. Kyllä, näin teen. Eli silloin Monnarin korit ei kestänyt. Mitäs odotuksia teillä nyt löytyy sitten seuraavaan kotiotteluun? No kyllä me lähdetään sitä voittaa tietysti sitä peliä, että kaveri on parantanut keväällä peliä, että sai mullekin viime kaudelta tutun Nofletin mukaan niin on kyllä kova pelimies, mutta ei se meitä yksin kyllä tullut voittamaan. Että kyllä me ihan siis tämmöisellä laajemmalla rosterilla varmasti pystytään niinku voittamaan semmoista. Juurikin näin. Ja viimeisenä kysymyksenä, ennen kuin päästään teille pois piinapenkistä, niin pääsette vähän keulimaan toinen toisianne tässä vaiheessa. Eli aloitetaan Topias susta. Jatka lausetta. Olen Samiria parempi. Pallonkäsittelijä. Samir, olen Topiasta parempi. Kaikessa muussa. Kiitoksia jätkät haastattelusta. Kiitos.